päin. Se kuunnellaan takaisin. Ja käy siellä männyn juurella kääntämässä. Ammutaan ensimmäinen liikkeestä, älä pysähdy vaikka palon. Toinen käsi irti ja ihan täysrempi. Siihen. Otinko? Askel eteenpäin. Ja askel eteenpäin. Ja tänne päin. Tämä oli tässä. Saa löydyttää pantaa tai oikeastaan vaihtaa oman pannan ja painohommat muille. Toimintakyky. Miten se muuten sun mielestä meni? Tekikö se semmosella niinku hommia täällä niinku normaalisti? Evie välillä. Siis, joo. Vähän. Mä yllätyin sitten, että se lähtenyt heti leikkimään, mutta muuten joo. Kai tää tilannekin vähän vaikuttaa, mutta joo, kyllä se meidänkin puolesta täällä tekee kaikenmoisia hassuja temppuja vähän siihen malliin kuin mitä sieltä haetaankin. Että nyt tosiaan toimintakyvystä mitataan tuossa kelkalla ja pimeässä. Pimeässähän se toimi varsin mallikkaasti. Laskeli sut sieltä. Tuossa oli pieniä viiveitä kelkalla. Puolustaakin sinua, tai ainakin yrittää. Itseensä ei ehkä niinkään. Mutta sanotaan, että yleisarvosana 1A, kohtuullisen verran toimintakykyä. Et pimeässä toki saisi olla vähän määrätietoisempi, mutta ihan mukavasti toimii. Ei sillä mitään niinku katkoja ole eikä tollain. Ja siellä haisteli vaan muuta lähellä. No joo, täytyy vähän toteuttaa itteensä. Ja sitten tosiaan kelkalla niin pikkusen kun sitä rohkeutta olisi enemmän, niin uskaltaisi mennä suoraan, mutta menee kumminkin ilman apuja, ettei tarvitse semmosia. Terävyys plus 1A, pieni ilman jäljelevää hyökkäyshalua, se pitää siinä meteliä ja lähtee jopa vähän vastaamaan, mutta sitten kun remmi tempasee, kun se itse lähtee sitä seinästä hyökkäämään, niin sitten se onkin se homma vähän niin kuin siinä. Meteliä vielä riittää, mutta tahto jäi sitten siihen. Mutta terävyyttä on sen verran, että niin kuin haluaisi tehdä asialle jotain, mutta ei ihan kauheasti kuitenkaan sitten eväät riitä lähtee ihan oikeasti karkottaa hyökkääjää. Sen sijaan puolustushalussa se kyllä kovasti yrittää, että siinä on liikettä ja ääntä. Itse sitä semmoista niin kuin sanotaan sitä puolustushalua, millä niin kuin ihan oikeasti karkotetaan pahoja ihmisiä, niin sitä siellä ei kyllä kauheasti ole, mutta liikettä siinä on ja kuitenkin se kestää edessä aika pitkälle, että sieltä sitä ehkä olisi kaivettavissa. Taisteluhalu 2A kohtuullinen. Siitä saadakseen enemmän niin täytyisi tosiaan niin kuin käynnistyä heti ja kestää kuormaa siinä, että sitähän se ei sitten kestä, kun mä vähän läpsin sitä kättä, niin siinä vaiheessa rupeaa sitten jännittää. Et siinä tietysti tulee pehmeyskin esille, mutta tulee siinä myöskin se taisteluhalu. Mutta sitä on siellä kuitenkin melko reippaasti ja se käyttää sitä kyllä koko testin läpi, että se on niin kuin siinä mielessä sen koiran vahvuus, millä se saa itsestään irti ehkä tuossa kentällä enemmän kuin mitä se toimintakykyä muuten ehkä onkaan. Hermorakenne 1A hieman rauhaton, että sen verran saadaan tosiaan sitä kuormaa ja palautumista näkyviin sieltä, että se ei ihan saman tien napsuttele niitä vaihteita edestakaisin siinä, mutta kuitenkin niin kuin oikeinkin hyvin, ettei siinä mitään ole semmosia, että sitä täytyisi niin kuin sen takia niin kuin antaa aikaa enemmän taikka joustaa, etteikö se kestäisi näitä ärsykkeitä, että ihan hyvin kyllä. Temperamentti plus 3 vilkas, ihan selkeä siihen suuntaan kuin pitäisikin ja sillä voimakkuudella kun tarviikin. Kovuus hieman pehmeä, että se pikkusen jarruttelee noissa joissain kohdissa, että jää vähän mieleen, ettei ei voi sinne ihan suoraan syöksyä, missä on jotain pahaa tapahtunut. Luokse päästävyys, hyvän tahtoinen luokse päästävä voi olla laukaus varma ja tästä tulee 172 pistettä. Oho, hyvät pisteet. Kiitos. Kieltämättä.